kauheasti kahvetta haluttu, niinkö? Kahvetta kun haluttu, niinkö? Mitä kahvetta? Haluatko? Haluatko? Kikuvasi olutta, venälkäriä, niinkö? Poistua pientä kulta. Puheripuoli ihan tuli. Timo, haluatko maistaa kahvetta? Ei saa antaa. Santa sanoi, että ei saa antaa kahvetta. Sillä on mulle yhtä mitään. Et saa niin palakota. Mä saan Santalle niin palakua. Osti kertaa päästä kylän. Ja saat nammia. Vai mitä, Timo? Timo, katso Santa. Kutsu. Timo, katso Santa. Mitä teet? Ai jaa. Mä niin palakota pitäisi olla. Makkarako. Makkarako pitäisi olla. Jääkaapissa makkara, niinkö? Makkara pala, onko mieli sitä? Onko edes koira makkara?